Päivää. Päivää. Voisit mä auttaa? Moi. Me ollaan menossa kihloihin nyt just tällä hetkellä. Ihan niin. No, niin. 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 Mä oon katsottu sormuksia. Sormuksia. Luonnollisesti. Okay. Näitä nyt, aiku silloin nähtiä. Tuossa on kivisormuksia. No niin. No niin. En niin kuin mieltä, on semmosen ihan perinteisiä. Oi, tuossa on nätti tuommoinen sile. Sehän on yksinkertainen. Se on ihan kiva. Hei, mut kasso, nyt kun me ajatettiin, jos sittenkin otettais kuule tuommoinen antiikkinen hopeinen kynttilän jalka. Niin. Tuossa on tuommoinen kotimainen. Paljon se maksaa? 3,5 000. Tähän nätti. No joo, mutta onko se nyt kynttilän jalka? Niin, no, mutta ajattelee yksi mahdollisuus kumminkin. Mm. Niin, on se tietysti yksi mahdollisuus. Niin. Hirveen vaikea pitää sormia. Mitäs me vielä käsilauksessa? Jos me kuitenkin sormus otetaan. Niin, se on sellainen perinteisen. Niin. No. Se on siinä. Ollaanko me nyt kiklassa? Näin on. Tuliko huulipuna? Tuli. No sit toisen kerran. Voi.